tuo mun takana tapahtuu? Muuta loppuu vielä bensa tähän. Mitä jumalauta? Ei! Hei, jätkä, oot sä kunnossa? Morjesta porukka, mitä menee? Mun nimi on Tenho ja tervetuloa Los Santosiin. Meillä on tänä päivänä semmonen homma tässä, että ystäväni autokauppias Vitun Simo, Koijari Simo, oli saanut myytyä ilmeisesti jonkun jenkkirytkyn tuonne pohjoisosaan Los Santosia. Sitä pitää lähteä sinne viemään, koska kuulemma asiakas on joku rampa ja se ei pääse tänne, tai sillä ei ole kulkuneuvoa tulla tänne. Ja se pitää saada nyt sinne sitten. Ja siinä on vissiin jotakin vikaa. Vikaakin vähän, ja sitä pitää käydä vähän korjaamassa ja laittamassa uuteen kuosiin. Ei vissiin mitään pahempaa. Jotain se puhu jostain bensamittarista tai jostain semmosesta. Oikein tiiä. Mutta eiköhän se nyt sitten selviä, kun paikan päälle päästään. Mikäs täällä on näin herran jumala kova ruuhka? Laittakaahan nyt mennä. Onko täällä oikeasti 3 sentin välein liikennevaloja? Come on! Ei päästä ikinä perille, kun me joudutaan jokaisessa kikkailemahan. No, pian ruvetaankin olemahan simpan huudeilla, niin sanotusti. No niin. Menkää jo. Mee jo. Minä menen tuosta jo. Minkähänmoinen rytky täällä oikein on? Voi mitään tietoa. Jonkinmoinen täällä on. Minä menen invalidi paikalle, koska olen BMW-kuski. Okei, lähdetään katsomaan minkämoinen, mitä sillä täällä oikein on. Mennään tästä sisälle. En tiedä, onko koko mieskään paikalla, se vai sanoo, että mennään hakemaan se sieltä. Vissiin täällä jossain. Ohoho! Okei, se on saanut tänne niinku oikeankin auton myönteihin. Jeesus. Oh my god. Se on hieno, mutta tää ei oo muuten japsiauto. Ei kun toi jenkkiauto. Se piti olla nimenomaan jenkkiauto, eikä todellakaan mikään eurooppalainen urheiluauto. Missähän se sitten on? Oiskaan se tuolla takana jossain. Mennään kattoo sieltä. No joo, ilmeisesti se on jossain täällä takana. Mustang! Vittu fastback! Ja vielä punainen. Hei, hell yeah! Ai siinä on tämmönen, joo, tommonen konepelti on pikkusen ylhäällä ja etulyhty hajalla. Aivan. No eipä siinä pahat korjaukset sitten ollut. No, kierretähän tuota niin. Mestan kautta ja käydään laittamassa hommat reilahan ja mennään sitten vierähän se sinne huoltoasemalle toiseen päähän. Tuonne pohjois Los Santosiin, niin vierähän se sinne sitten ja jätetään sinne huoltoaseman pihaan sinne. Sen kuulemma sai ihan vaan jättää, mutta hei vittu Mustangi. Boy. Kuunnelkaa. Okei, tää kuulostaa jäättävän hyvältä. Ei mitään muuta kuin menoksi, paitsi että radiokanava vaihtuu saman tien yhtä ylemmäs. Okei. Kun ei nyt enempää vain tönisi tätä mihinkään. Käydään katsomassa, saako ne Los Santosilla. Hey, yo man. How do you like my car? Mä tiesin, että sä pidät. Sillä mä sulle tööttäisinkin, että kävele vittu onnes ohi. Oho,
Tämähän vielä oikeesti hitto sutii. Mä menen nyt kyllä aika punaisia päin. Ehkä mä vähän meen tästä nyt vaan. Kyllä mä uskallan mennä. Wow, check this out! Eclipse. Yo, what up? Vitsi, jollakin on GSX-sä Eclipse. Miten aivan senat sakaisin, kun on niin satanan siisti auto. Okay, let's roll. Move. Valot, come on. Mut hei, onhan tää, mulla on Mustang. Kyllä, mä tiedän sen. Kiitos vaan. Eclipsehän muuten näytti lähtevän. Okei. Kelepaa. Ei se tuu tuohon taakse. Okei, tässä pitää, nyt pitää käyttäytyä asiallisesti. Siellä on poliisiasema nimittäin tuolla vasta. Kuka sen teki? Mä ajattelin, että nyt se Eclipse-mies siellä ajelo satana perä. Jotenkin se puhuu se Simo sanoo, että tuota niin bensamittaris on vikaa, että se on tämän auton ainut vika, jotta niin kuin näkyykin se on sen tankannut niin kuin täytehen. Jotta niin kuin, tässä on ilmeisesti tankki täynnä tässä autossa. Vaikka tuo meidän virtuaalinen polttoainemittari näyttää mitä, niin auton polttoainemittari on kuulemasti kuitenkin niin kuin, se on oikeassa. Eli että meillä pitäisi olla bensaa ihan loppuun asti. Että pitäisi tämä reissu päästä. Ihan tänne näin. Ja täällä käydään nyt korjaamassa katsomassa vähän mitä herkkua tähän Musseen saadaan. What's wrong with her now? Ei, katso vähän siinä. Katotaanpas. No siinä ei ollut kova homma. Race brakes, pumperit. Toisaalta tuo orkki, se olisi kyllä ihan hieno, mutta en mä tiedä. Ehkä tämä on enemmän tai kisasemman näköinen. Laitahan se. Rear-pumppero tähän kaikki pois. Enkine, täpölle. Noi putket näyttää hyviltä. Ehdottomasti hevosen kuva pitää jättää. Hood. Joo, ei hiilikuitu tällaiseen sovi, ei tähän hiilikuitua laita. Toi näyttää hyvälle. Lightsit, headlightit. Pannaan xenonit. Respray, ei. Ei tehdä mitään. Punainen on niinku hyvä. Punainen on oikea väri tähän. Roof. Okei, en tiedä mitä toi roofi niinku. Aha, se tekee noi, okei, noi ilmanottoaukot tuohon sivuilla. Selvä, tai nuo tommoset ilman ohjaamet. Skirtit. Mustangitekstit. Ilman muuta ja tarrat. Suspension. Ehkä tuo verran alemmas. Kyllä. Transmission. Reisset. Turbo. Mitä? Okei, tähän saa siis turbonkin. No, tästä voi... Mulla on vähän semmonen... Paha tunne, että ui, vittu, American Racing, ehdottomasti, mutta vai se, että ne pitää värjätä, noin, tiresit, ii, valkokylkirenkaita, ja light smoke tummennukset, ai saakeli, tällä lähdetään, tämmönen viedään, onpa se tyylikkähän näköinen hei, perkules. No niin. Koveniko tää ääni muiden kuin minun mielestäni? Minun mielestäni auton soundi koveni aivan helvetisti. Ainakin kierroksia ottaa, jos ei muuta.
Okei, sutii. Sutii niin saatanasti. Ei viittänyt renkaita tähän kuitenkaan polttaa. Jotenkin tuntuu, että täällä on voimaa. Onhan täällä. Siis täällä on todella paljon voimaa. Okei. Ja nyt sitten pitäisikin päästä loppumatkaan niin, että tätä naarmuuta. Pitkä on matka, pitkä on matka. Ottaa tuolla ykkösellä kyllä pirun nopeasti rajoittimen. Hey, how you doing? Kaverilla palo pinna ihan saman tien. Oh shit. Aika huvittava tyyppi. Nyt kokeillaan paljon, kun mustani kuluvaa. Täällä on kyllä tosi paljon vaan liikennettä. Siinä mielessä vähän veemäinen vain kokeilla. Ehkä tuo kaista vetää sittenkin nopeampaa. Vai vetäisikö? Mee nyt sillä garinilla sitä pois niin. Aha, täällä on Highway Patrol. Taitaa tuo vetää nopeampaa. Vilikku pois. Onko nyt mahdollisuus kokeilla, kuinka lujaa kulkoa? Yli 200 on saatu naulattua tiskiin. Ehkä tämä kaista vetää nopeampaa. Noni, mene, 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 mene. Voidaan saada jopa auto illaksi niinku perillekin. Nyt taas kun tietäis, mikä näistä toimis ja mikä ei. Menkää nyt jo. Täällä vissiin tulee joku liittymä, sen takia tämä hirastuu tämä meno. Mä kyllä vähän hirvittää nyt, että bensamittari näyttää autossa, että se on fulli. Ja sitten taas toi virtuaalimittari näyttää, että se ei ole niin fulli. Saisitko sä ohitettua jostain itse nyt kummallisesti Eenus? Olisiko tuossa sen verran rakua, että tuosta voisi lähteä? Oo. On kyllä hullun hauska auto. Siis oikeasti niinku tällainen kruisailumeiningillä. Ihan sika hauska auto. Kumpi kaista vetää paremmin? Mut tosi, tässä on kyllä sellainen vittumainen, että mähän tein jo yhden keikan Simpalle, sen Mersu-hakukeissin. Arvakkaa paljonko mä tienasin. En mitään. Mulla on pikkunen käyrä olemassa kyseistä herraa kohtaan. Mutta kyllä se siitä, kun pääsee tämmöisellä kaunokaisella ajamahan. Ei vituta yhtäkään nillujaa, mitä muuten vituttaisi. Noni, käänny jo.
Aha, tässä onkin sitten semmonen... When the timing is right. Oi vittu. Tästäkö ehjänä? Nyt. Ui vittu. Totta kai muhun nyt osuu. Joku saatanan mulukku. Aha! Sillä on vissiin joku ongelma nyt meikäläistä kohtaan. Siis... Ketä nää poliisit täällä niinku ajaa takaa? Eiköhän aja toivottavasti... Juu, ei aja mua! Tuo mun takana tapahtuu, muuta loppuu vielä bensa tähän. Mitä jumalauta? Ei! Hei, jätkä, oot sä kunnossa? Mitä vittua? Oh boy. Voi jumalauta ihan oikeasti, jos se bensamittari nyt tää starttaa. Voi vittu. Voi vittun Simo saatana. Mä soitan sillä. Vitun mulukku saatana vastaa puhelimeen sitten. Vittu saman tien. Vittun kyrpä, täällä on vittu yö ja tää... Sä sanoit, että täällä riittää bensat. Hello friend, I cannot pick up the phone. I will call you back sometime, yes? Vittu. No mitä mä nyt teen sitten? Jätän sen saatana tuohon ja lähden etsimään vittu jostain pensaa. Voi vittu! Sanon minä saatanan. Mä oon koko saatanan vitun yön tarponnut. Vittu täällä hakee jotain pensaa jostakin. Niin, jostakin. Vittu joo, jostakin. Kyllä. Joo, sun täynnä. Sun se tankki täynnä. Sun tankki on täynnä. Tankki on täynnä. Mene sillä vaan. Joo, vittu aivan sama. Vittu huoltoasema. Yeah boy. Mitä sä vahtaat, sinä saatte turpaa, saatana. Hei, oisko bensaa? Onneen eikä lähetä vittu. Vittu. Kyllä, siellä bensaa on siellä auto. Siellä on bensaa. Joo, ei mene sillä vaan. Hyvä keikka. Hei, tienaa ei mitään niinku sitä mersukeikasta. Sitten kun sulle soittaa, joo, en mä vastaa puhelimeen. Joo, ei, mä soittelen sitten joskus takaisin. No joo, vittu, vieläkään soittaa. No vitun kaukana se auto voi oikeasti olla. Herra jumala. Tää oli kyllä viho viimeisen keikka sille kusipäälle. Minä ikinä en yhtäkään. Varmasti. Muistakaa tilata kanava ja painakaa tykkäys. Oi jumalauta, mikä reissu. Ei vittu ole totta. Vittu mä tapan sen mulukun. Ihan oikeesti. No siellä on kyllä siellä bensaa, joo. Kyllä siellä bensa on, mee sillä, niin joo, mee sillä, vittu. Niinpä. Tarttaakohan vieläkään. Kiva, vittu, kahden päivän reissu. Lähti laakista käyntiin, onneksi ei tarvinnut ruveta ilmaamaan. Sitten taatusti poltan vielä kumit sinne.
pihaan, mihin on pitää tämä auto vielä. Sen verran mua vituttaa. Nyt tällä hetkellä Simpan toiminnat. Saatana. No niin, minkästä laittaa parkkiin? Se sanoo vaan, että tänne jonnekin vaan parkkiin tämä. No ei tässä kyllä oikein parkkipaikkaa. Ei olisi ollut muuten bensa-asemalle pitkä matka niinku noin niinku. Mikä? Villisika! Okei. Okay. Poltellaan tähän renkaat. Sen verran ottaa nyt kuupahan tää touhu. Nyt rupeaa kummi palaamaan. Mutta meikäläinen kiittää ja koittaa. Kiitoksia, että olitte mukana tsiikaamassa tätä sontaa. Muistakaa tilata kanava. Ja näin poispäin. Lisää videota tulee, keksitään Simolle jotain hauskaa seuraavaksi. Moi!